Moro. Tällä kertaa olisi vuorossa pieni tällainen tilannepäivitys näistä meidän veneprojekteista. Ja tässä on vähän kaikkea meneillään nyt, että täällä on venehuoltoa samaan aikaan, kun on vähän näitä tekniikan vaihtoja meneillään näissä meidän veneissä. Marinossa on vielä tuolla ohjauspumppu on vielä purkamatta ja vedet, ja sitten pitäisi mittaristo ja toi moottorin kaapeli ottaa pois sieltä, niin sitten se olisi käytännössä viittavaille myynti valmis. Ja Bellasta on nyt kaikki irti sillä, että me päästään seuraavaksi sitten nostaa moottori pois siitä, mutta siihen ei nyt ole vielä nostovälineistöä, kun toi Volvo Penta moottori painaa niin paljon, niin se tapahtuu sitten seuraavalla videolla. Tai katsotaan, jos se tehdään livenä. Mä en tiedä vielä. Mut joo, mennään katsoa vähän, miltä noi projektit näyttää ja jutellaan sitten siinä samalla lisää. Eli täällä on Bellasta nyt perävetolaite irti ja sitten samoin on toi rengas, mikä pitää kaavelin kiinni tuossa kilvessä. Ja mulla on sieltä moottorin kannakkeet on irti rungosta ja kaikki vaijerit ja dieselletkut ja sähköjohto on irrotettu ja maadotus ja akun plussa myös startista, niin sieltä ei tarvis kuin moottori nostaa ylös. Mä voin avata tuosta moottorikoneen kannen, niin näkee. Ei se paljon ero siitä, kuin miltä se näyttää asennettunakaan. Ja niille, jotka näki sen Bellan siirtovideon, niin mä koitan tästä näyttää. Tässä on puhkikuluneet noin koneen luukuruuvit, tai ne on vaan tullut läpi sieltä. Niin siitä tippuu vesi suoraan tonne trimmipumpun päälle ja sitten se menee sisään tuosta korkinalta. Tai siis korkin ilmareijästä. Ja sitten on trimmipumppu täynnä vettä. Ja vähän hassu sijoittelu tolle trimmipumpulle. Ja täällä Marinon takana näyttää tältä. Ei ole enää kuin toi Mercruiser kautta Volvo SX-reikä. Tässä vehkeessä on tosi paksu toi peräpeili ja se on vielä aika kova, että tästä saisi hyvä veneen johonkin vähän viritysprojektiin. Erikoismaininta venepukki.fiille. Hyvin toimii 2000 kilon venepukit täällä painavaa venealla. Niitä vaan täytyy laittaa kaksi takapukkia ja yksi etupukki sitten. Niin sitten pystyy vähän painavammankin veneen laittamaan. Nämä ei ole hinnalla pilattu. Ei ole kaupallista yhteistyötä, mutta erikoismaininnan annan toimiville tuotteille aina, jos mä pidän jostain ja vaikuttaa laadukkaalta. Niin. Ja sitten viimeisenä tämä Booster X ja Jammun 80. Tätä pitäisi nyt tätä Jammua alkaa tässä näin tehdä vähän kausihuoltoa ja samalla sitten oppii itsekin vähän, että minkälaisia nämä pienet koneet on verrattuna noihin isoihin dieseleihin. No eipä siinä ole, mä näiden kanssa touhunut ja pelaillut näiden moottoreiden kanssa aika paljon, ettei se rajoitu pelkästään noihin isoihin dieseleihin. Ja on näitä kaiken maailman bensa ja bensakoneitakin tullut ropailtuun, niin tää ei poikkea siitä mitenkään, että ne on vaan vähän eri paikoissa tyhjennyspropot sun muut. Mutta joo, se oli sellainen pieni projektipäivitys. Mutta joo, mä rupen nyt purkaa tästä näin öljyjä ulos ja perää irti. Ja me nähdään seuraavalla videolla. Se on morjesta.